Moikka vaan kaikki katsojat ja tervetuloa videon pariin, se on ViksuX täällä. Viime videossa mä kuolin, mutta me ei anneta sen haitata meidän. Mä kävin vähän mainaileen. Tähän tulee klippi mun mainauksista. Joo, niin siis löytyi 5 timanttia ja 10 rautaa. Ja raudat on tuolla. Mutta eka timantit, tosi hyvä juttu. Sitten löytyi vähän kultaa, redstonea ja kuparia. Ihan perusjuttui. Mutta joo. Mä siis kävin luolassa taas, mutta mä kuolin sinne kyllä, mutta mä katoin videolta koordinaatit, mihin mä kuolin, ja mä menin hakemaan mun tavarat. Mä mietin, että voitais alkaa vaikka tekee viljelyfarmeja. Tehdään tässä videossa vähän aletaan viljelemään, että me saadaan toi lehmiä ja sit me saadaan nahkaa. Ja sit me saadaan vähän sen kirjoja. Ja tehdään tehdään just tonekuokka. Eiku me pysty ehkä mä koto. Me tehdään rautakuokka, ei siinä haittaa. Vaikka mulla nyt ei hirveesti oo rautaa, mutta no. Noin.
Tai itse asiassa mennään hakkaa heinäpaaleja. Me saadaan niistä vehnää. Joo, tehdään tälleen. Etsitään. Onks täällä enää muuten niitä heinäpaaleja missään edes? Joo, tossa. Sitten pitää hakata vähän puuta ja me saadaan aitaus. Tehtyä aitoja. No mitäs? Tämähän kasvaa jo, mutta otetaan nää tästä ja tehdään omat viljelmät. Otetaan vähän porkkanoitakin. Missäs on toi? Ei täällä enää varmaan oo heinäpaaleja. Me saatiin 54, se on ihan tarpeeksi alkuun. Mennään tekemään rautakirves. Tehdään rautakirves. Mut me ei tarvita rautahakkua. Me voidaan tehdä suoraan timanttihakkua ja säästetään ne 2 timanttia enchant tablea. Otetaan taas täältä vähän naapureilta. Mulla ei oo vieläkään kunnollista basea. Mut tehdään vaikka, aloitetaanko vaikka vai pitäisikö jo tässä jaksossa, kun me ollaan nämä viljelmät saatu tehtyä, niin voitais ehkä sitten alkaa tekeen, tai aloittaa jo vähän basea. Siis me voidaan tässäkin hakkaa vaan näitä aitoja. Tämähän on itse asiassa parempi idea. Siis mä mietin, että ennen kuin me aloitetaan tekemään baseen, niin voitais yksi kyläläinen vielä viedä tonne, ja me saatais toi tehtyä. Tai mä haluaisin ton Librairia, niin me saadaan toi enchant-kirjoja sit siltä. Täällä on vielä jossain ihan varmasti aitaus. Itse asiassa me voidaan nääkin kerätä. Jossain kohtaa voitais kyllä purkaa tää koko kylä. Meillä on täällä, sit kun meillä on kaikki kyläläiset täältä. Meillä on iso alue, me saadaan sänkyä ja me voidaan mennä etsiä netheriittiä. Niin sit kun me ollaan purettu tää koko kylän, niin meillä on aika iso alue rakentaa tänne kaikkea. Mulla olisi ideana rakentaa joskus, niinku ei vie pitkään aikaa, mutta tulevaisuudessa semmonen tosi iso projekti, että mä rakentaisin ton Millennium Falconin Star Warsista. Mullahan on siis Minecraftista Anakin Skywalkerin skinikin, mä tykkään aika paljon tosta Star Warsista, niin se olisi aika kiva johonkin tänne taivaalle rakentaa kun lentokone tai sit Millennium Falcon. Meillä on 30, voitais tosta tehdä vielä ainakin 6. Mennään rakentaa nyt sitä aitausta ja voitais sinne pari lehmää jo tuoda. Täällä on sikana näitä kyläläisiä täälläkin. Mitä? Tässä on itse asiassa aika tasasta tehdä. Mä siis tuun tekeen underground basen. Tosta, mikä ne on noi stone brickseistä. Ei välttämättä muuten riitä nämä. No riitti just. Eli tähän tulee mun lehmäfarmit tosta pois ja vaikka tosta pois. Sitten laitetaan nämä. Tää olisi tarkoitus saada täyteen lehmiä, mutta nyt pitäisi eka houkutella lehmät tänne. Mistä pois? Mä voin
Pääsit tonne luksusasuntoosi. Tuolla se näkyykin jo. Juu, hyvät on olosuhteet tuolla, että et oo päätymässä pihviksi. Ehkä. Siinä on toinenkin. Tuppa sinä tänne kanssa. Noin. Sit siinä ja sit laitetaan porttikin ja siinä noin. Noin, siitä noin. Sit voidaan joskus toisten hakea noita lisää. Mut mä ajattelin, että jos nyt hankittais yksi kyläläinen vielä. Mulla ei venettä. Meidän pitää muuten eka tehdä se Librarian pöytä vai mikä se on se. Eikö sen tarvitse näitä? Missä se on? Aha, sen tarvii kirjahyllyn. No se nyt en tiedä onnistuuko vielä. Onks täällä missään semmoista taloa, missä oli kirjahyllyä? Eli vissiin tää nyt meinaa sitä, että me tarvitaan nahkaa, jos me halutaan se, mutta tehdään tosta yksi buketti. Haetaan tuolta näitten farmilta vettä. Joo, haetaan täältä vettä. Otetaan tosta ja sit mennään tekemään vähän omaa farmia tonne. Tehdään se vaikka noitten lehmien viereen. Voidaan se tehdä tähän itse asiassa. Tehdään nyt aluksi tästä. Tälleen. Otetaan nää tästä pois. Otetaan tohon vettä, noin. Sitten otetaan nää siemenet. Näin ja sit tälleen. Saisiko tähän tehty ikuisen veden? Pitää nyt pari kertaa tässä ravata, mutta tää voidaan nyt nopeuttaa. No nyt mulla on tässä ikuista vettä, niin voidaan laittaa tohon, tolleen ja tolleen. Sitten vielä tohon. Joo, nyt toskin on ikuinen vesi. Sitten voidaan laittaa tähän uusi vesi. Noin. Aha, tossa ei oo vielä tää toi ei tolle niin tohon pitäis vielä. Noin. Sitten tähän tulee lisää noita siemeniä.
Jos vielä yksi ja me saatais noin. Niin saadaan se tohon ja... No nyt tää on mun mielestä ihan ok. Alkuun. Ja mullahan on tätä vehnää jo. Noin. Oisko sitten basen aloitusta? Mennään tekemään toi timanttihakku sitä varten. No missäs ne mun kamat oli? Eikö ne oli täällä jo? Noin, otetaan... Itse asiassa meidän pitää tehdä tikkuja, että me saadaan noita tikkaita, kun mä teen sen underground-pase. Mut sit joskus, kun me saadaan elytrat, niin sitten me voidaan tehdä sit sillä vähän parempi. Me tehdään nyt tässä samalla tosta miakka ja kilpi. Otetaan vähän järjestystä. Noin. Tai itse asiassa tää voi heittää pois. Me ei tehdä enää mitään. Otetaan täältä 3 timanttia. Ja tehdään hakku. Noin. Sit ne tikkaat, joo. Tehdään vielä vähän lisää tikkoja, että saadaan enemmän tikkaita. No 27 blokkia alaspäin on ihan hyvä määrä. Tehdään se tonne lehmiä ja noiden kyläläisten lähelle, niin sit ne on siinä aina niinku vieressä. Täällä alkaa kasvamaan. Täällä on tähän 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 1
valmiita, mulla voi hyppää siihen. Tästä saa veden kanssa. Noin. Niin voidaan tohon laittaa vesi, niin mä pystyn suoraan tiputtautua aina tänne. Sitten voidaan vaan alkaa tästä vähän laajentaa tätä. MLG Water Bucket. Ei mitä, ei. Vitsi. Pitäisikö legit tehdä MLG Water Bucket? Okei, tehdä. Ui, hieno klutsi. Nyt mulla on saanut jo vähän laajennettua. Mietin, että ehkä ensi videossa voitais vähän jatkaa tätä. Laajennetaan sitä tonne päin ja tonne päin. Sitten aletaan tekemään niitä chestejä ja stone bricks juttuja. Mietin, että voitais jossain kohtaa tehdä joku tunnin Minecraft-jakso. Se voisi olla ihan hyvä idea. Kasvaaks nää nopeammin, jos niille syöttää? Jos mä vähän... Pystyttekö tekin saa taas? Pystyt. Noin. Kasvaaks nää, jos niille syöttää tolleen? En mä kyllä halua liikaa syöttää, kun tässä menee tätä hukkaa, mut... En mä tiedä. Tuolla on yksi lehmä, voitais sinne päin hakea tänne.
Sinä pääset tuonne kavereiden luo täällä. Kuten näet, täällä hyviä kavereita sulle, hei. Ja et lähde mihinkään, tule tänne. Molemmat nyt. Hei! Sinä kans. Kaikki tänne. Mulla on vehnää. No nyt tulkaas. Sulta minä haluaisin tuon pois. Kiitos. Sinulta ja sinulta. Ei mä saanut. Noin. Te ootte syönyt jo. No nyt mulla on siellä ainakin muutama lehmä. Sitten... No joo. Mä mietin, että tää video voisi olla tässä. Tilaa kanava, tykkää videosta ja kommentoi mulle joku peli, mistä haluaisit nähdä tällä kanavalla videoita. Se olisi moro!